herra puhemies! Kuten monet edustajat ovat täällä puheenvuoroissaankin hyvin argumentoineet, niin tämä hallitusohjelma antaa Suomelle mahdollisuuden parempaan. Me olemme kaikki tässä samassa Suomi-veneessä yhdessä, ja olen todella tyytyväinen tähän hallitusohjelmaan. Tämä tasapainottaa valtiontaloutta, kiristää maahanmuuttopolitiikkaa, lisää kansalaisten turvallisuutta. Tämä on suomalaista työtä ja yrittäjyyttä puolustava hallitus. Me tulemme työskentelemään yritystemme kansainvälisen kilpailukyvyn parantamiseksi. Tulemme tukemaan pienten ja keskisuurten yritysten halukkuutta ulkomaankauppaan, niiden vientiä, ja teemme sen yrityslähtöisesti. Tavoitteemme on avata uusia vientimarkkinoita näille kasvuhaluisille toimijoille. Samoin kehitysapupolitiikan puolella myös on nähdäkseni syytä nyt tavoitella molemminpuolisen kaupan lisäämistä ja avaamista. Hallitus aikoo Ukrainan osalta taas valmistella jälleenrakennusohjelmaa yhdessä elinkeinoelämän ja Team Finland-verkoston kanssa. Vain tätä talouskasvua mahdollistamalla me voimme turvata Suomen hyvinvointivaltion. Ja näihin talkoisiin osallistuvat kaikki.